Hey, oye, qué pantalla toca todo. Hey, David, ¿cómo estás? Tengo una dicha, Canadá. Y es una tauca de pe. ¿Qué está en Huayca? Ahí no, por everything. Tienen. Otro, estoy usando el centro. Y otro, ¿cómo está? Y es que más o menos como te songa. No es todo. Ey, hombre, ey, hombre, ey, hombre. Todo malo, ey, ey. Ahí está también la que no me dice. Ok, déjame. Ahí está donde yo buscando otra cosa. Otra cosa. Cosa no se me da que yo cantaría mejor, ¿no? Ey. Misa, no me da. Joku. Ja mä oon tuossa sijalla. Oho, mä oon kohden hevonen. Kymmenen. Se on mennyt. Sitä mustakin on näkeen. Kassi. Ay, ni me dio esta maíz. Ah, como era, pero mal dado. Si va, nada, ya, ¿qué? En tiedä, että mitä haluttiin, mutta saisi mennäkin jotain. On tää monen sieltä, kun oho, tänähän on. Pitää tilata meidän mikä tähän. Eli varastoon. Ehkä meillä on kuin 5. Hoida nämä. Voi papu. Jaa. Totta kai täyteen hintaan. Kuinka? Muutenkaan. Mä ilmoitus lehteen juu kyllä. En mä nyt näittenkään mä tottele myymään. Oi, me on 10 leipää. Hiiret on niin hiiret, että ei hyvää päivää.
Men jag var rista i hans mål. Men jag var samma mingar vi hade för det. Jag var mude. Ben de daha kanım yok. Hiç ben yeme. Vamos tomar varin mucho varin. Me va a estar dando un se ei haittaa, koska eikä meillä ole yhtään juustoa. Emme yhtään maitoakaan. Tää jakso alkaa oikein hyvin. Tää on vähän hakemassa monin sattunut tekejä. Oho. Lapio. Näin. Saatiin just sen, että tarvittiin kei. Hieta ja hetaki. Mä jättä hevonen. Mä en tuo porkkala tässä naapureille. Musta on kumpaakaan dynamiittisessa tarjouksessa. Ei kiitos. Ei kiitos. Katsoo, miten verkot on pistetty vesiin. Yes, yes.
man. A mí no me da pena todo. Meillä on täällä komikopin vastassa. Komikoni kenties jostain täällä. Katsotaan. Ei saa. Pitäis katsoa sitä maisteria, onko se lämmintä vai ei. Maisteri on kenttä. Pitäisikö mennä tyhjentää? Ei tohon. Aika paljon on kenttä kaikkeena varannut. Minun kinkkupiirakka, totta kai kohtaa. Herra, minä tulen kysyä, että onko tuolla kinkkupiirakka. No ei oo. Mä oon aika paljon pelattu sen, että on kuvattu kaikki juttuja. Mutta sen ei haittaa mitään tehdä. Oli vähän haittaa, että ne ei mene enää. Muuta se haittaa minun. Mikä tää tää? Pysähy! Ei, ja ammaisi kahdesta.
Yes. Oradan ha aynen. Ya ne de gerek anladın. Ben de kalktım oldu ya de kaldım ama. Yes, hey. I got that, hey, dude. I'll be real because that's not it. There is something at the end of the month. I'm not gonna have to move. Yes, I got that, hey, dude, of that. He doesn't have a cut, so it's dead. Ei mga muuta painakaa tykkää, kommentoikaa, tilatkaa kanavaa. Ei mga muuta, se on hyvä mennä. Moi moi. Kun se opetti, ei.